Nyt lähdetään maastopyöräilemään Imatra Pump Trackille. Tervetuloa mukaan. Pitäisi kestää siinä. Sekin on saatu nyt iskuun. TikTokin puolella onkin se kasaussarja siitä ja aika komea yhdistelmä. Se mitä pyörässä on nyt uutta, Tanko ja Stemmi Pro Taperiltä, Prolta hiilikuituiset aluspalat sinne, jarrut, Dominionin nelimäntäiset, takana on uusi levy, tää tulee vielä isommat levyt myöhemmin, Lundberg toimittaa ja ilolla odotan, että pääsee testaamaan. Joo, mitä on huomannut, niin kädissä on ainakin semmoista kovaa kyytiä. Minä luulen, että tuossa matkalla turha yrittää kuvailla mitään, kun tää pitää niin kovaa meteliä. Minä käyn tuossa kaupassa, hakee pikkasen jotain patukkaa vähän mukaan siihen ja ei energiat lopu sitten kesken siellä päässä. Kotoa totikin vähän vettä ja mikä täällä on, niin täällä on vähän ehkä tämmöinen synkähkö keli. Vähän ehkä ripottelee vettäkin, mutta toivottavasti ei rupee pahemmin satamaan. Pikkasen namuja matkalle, sinne on noin 30-40 kilsaa. Sitten Poveradee. Sitten on vähän patukkaa varalle, jos oikein nälkä iskee. Käy vähän polkea urheilee, niin iskee sitten nälkää, loppuu energiat kesken. Ja sitä ei ikin tiedä, kuinka pitkän lenkin sitä haluaa heittää. Et siellä menee Imatralla hyviä polkuja vesistön äärellä. Lähdetään työntää isolle tielle ja saa nähdä pitkästä aikaa, millaista mekkalaa tää pitää. Ja vielä tuo pyöräkyvissä, niin nähdään isolla tiellä. Vittu, tämmönen sivumeteli täältä kuuluu. Täältä meikä avaruusaluksesta. Pyöräkyvissä edelleen pysynyt siellä. Sit mennään. Siellä näkyy vähän pumptrackia, eli tää on puoliksi asfalttipumptrackia ja sit tuolla metässä menee myös ratoja. Ajattelin laittaa GoPron päähän, sit siitä oikeastaan pääsee mukaan katsoa, että millaista siellä on. Tuolla on kolme eri korkusta droppia, tässä on tämmönen isompi pöytähyppyri tässä kohdilla. Saa aika kovin porata vauhtia tuolta siihen, että pääsee tuohon ländille. Jos aikaa jää, niin ajatuksena käy myös polkea tuolla metässä ihan. Meikäläiselle on lasitkin ilmestynyt päähän, ei pääse itikat sitten ja öttiä sit silmille. Mitä meikällä on? Endura Hall. Endura hanskat, Speedin ajopaitaa, Speedin kypärää. Tää on meikästä aika hyvä kombo. Ja sitten on Speedin ajolasia, eli Speedin mies. Mut tekis mieli ehkä mennä ennemmin ajan polkuun, kun tässä pumppailla. Jotenkin on semmonen polkufiilis. Sit vedetään toi droppi tuotto isoin. Tästä keulitaan näin, vedetään perään mukana yleensä. Vähän kuuma, mulla on aivan liikaa päällä. Mulla on hupparia tää ajopaita ja kohon sieltä porataan iso vauhti. Hyvä, anna mennään. Ja meni. No vähän jää kummulle, mutta todella hyvin. Sit me lähden vetää dropi. Nyt on pakko kyllä ottaa huppari pois. On tää sen verran lämmin. Täällä on sit Cadillackin. Meikä huoltopiste. Ai että toi on meikästä nyt niinku hyvän näköinen pyörä. Jotenkin mä tykkään siitä, että stemmi on tommonen jytky, kunnon dirttistemmi. Se tuo siihen semmoista fiilistä ja sit tangossa nosto. Todella hyvän näköinen ja myös hyvä ajaa. Ja nämä uudet jarrut, nämä on kyllä aivan huikeet. Täysin hiilikuiturunkoinen pyörä. Tää on myös hiilikuitu tää tanko. Hissi satula nousee, kun nappia painaa. Myös on hiilikuitu ja takaharukka. Kaikissa nimittäin hiilikuitupyörissä ei ole hiilikuitu takaharukka, mutta tässä on. Sit tässä on hiilikuitukiekot. Pontrackerin 170 milliä etuiskari ja 160 milliä sit takaiskaris joustoa. Näitä voisit säädellä täältä mielensä mukaan. Nyt tässä aika löysä alusta, tuntuu että on hyvä tommoseen mettäpolulle, missä on juurakkoa ja kivikkoa paljon. Mutta isompi hyppy kun tekee, niin silloin ehkä saisi lyödä pikkasen painetta lisää iskareihin. Tää on aika hauskaa hommaa, nytkin kun katot tätä videoa, niin kannattaa käydä testaamassa maastopyöräilyä. Bikeparkeista saa maastopyöriä testiin ja se on aika halpaa lähteä sinne koittamaan, kun vuokraa päiväksi maastopyörää ja saattaa vaikka innostua tästä lajista. Nyt on lukkopolkimetkin testissä. Tuntuu oikein hyvälle. Sitten Sidin lukkokengät, erittäinkin hyvät. Huomaa, kengän pohjassa sitten on toi klossi tuolla ja kaikin puoli hyvä setti. Mm. No niin, täällä on yksi imatralainen mestari tullut tänne mökille. Ja... Mikä sun nimi on? Allu. Mikäs pyörä tää on? Tää on semmonen budjettiharteiden. Budjettiharteiden? Joo, semmonen vaitti. Sulla on näköjään hieno tarra tossa tangossa. Joo, vuosi sitten annettiin. Kyllä. Sulla on levyjarru teessä takan siinä ja satula lyöty alas, että on mahdollisimman hyvä vetää pump trackillä. Vähän hyppiä, siinä on etujousetkin sitten ja nestejarrut totta kai. Onks tää nättiä homma? No on se. Kauan oot ite ajanut pyörällä? Joku 2 vuotta. 2 vuotta. Hyppähän tosta isosta, niin otetaan video. Voidaan kokeilla. Kova luu! Sieltä tullaan. Siihen saa polkea todella lujaa.
Hyvin lentää, hyvää! Hyvä. Sitten on aika meikäläisen lähteä tuonne polulle, lyö auto-ovet lukkoon. Se on siinä, GoPro on yksi varaakku, se tottakai reppuu. Meikä tykkää pitää taas reppuun mukana, siellä on vähän pihtiä, työkaluja, ketjuliitintä. Se on aika pieni näppärä ja siellä on myös sitten pikkasen suklaapatukkaa, jos rupeaa energiat loppumaan, niin voi sitten sieltä vähän tankata. Myös sattuu melkein tähän trekin väreihin ton trekkilogon kanssa. Vähän eri sävyinen, mutta ajaa asiansa. Ei muuta kun lähdetään ajamaan, painetaan hissitolppa alas siitä. Toivottavasti tämä meidän GoPro-kulma. Nyt me tällä hetkellä seisoja nojaa vähän eteen. Toivottavasti se on hyvä, koska on tosi vaikea jotenkin tätä rintaremmiä säätää. Tai saa semmoisiin säätöihin. Moro moro! Et miltä se näyttää? Tässä on täys laajakulma päällä tästä GoProssa, mutta eiköhän se siinä pysy. Pikkasen esitellä tätä pump trackia. Äsken aika huonosti näkyy, eli mennään tähän näin. Tässä näkyy nämä dropit. Sitten tuolla on iso hynde. Siellä on asfaltti pump track. Sitten tuolla metässä on hiekka. Tämmönen pikku pump track vielä. Voitais käydä se ajan lävitteen ja lähdetään sitten tuonne mettäpolulle. Tuo iso pumppurata menee tätä ulkokehää ja sitten tuota sisäkehää menee pikkunen. Mut voi aina tää kumpikin lävitte. Se on tosi pieni nää hyndet. Siinä oli isompi, pienempi lähtee tosta vierestä. Äsken lähdettiin tosta, nyt lähdetään tästä vierestä tää pienen. Sitten voisi lähteä mettään. Kuuluu myös semmonen huohotus, että no ei kai se haittaa. Kyllähän urheilus hengestyy. Tosi pehmeä pyörä ajaa. Luulisi, että olisi tosi raskas, kun tässä on isot joustot, mutta täällä pystyy ihan hyvin rullailemaan täällä. Täällä näköjään menee tää rantareitti, mikä menee sitten kylpylälle verkattuna tolpissa. Vähän pitää hakea alusta pientä tuntumaan, mutta kyllähän sitä täältä pystyttää. Kohtakaa. Tässä olisi melkein hyvä hynde tänne. Tästä tie yli tuolta tulee. Tuolta ja sitten hyppy tonne. Kyllä me koitetaan, miten sinne pääsis. Tässä ei ole mitään hyndeä, mutta katsotaan saaks tähän vauhti. Tai sitten me hypätään jotain tolppaa päin sinne. Ei mitään jakoa ottaa vauhti. Lipa juurakka. No niin, kallio. Asia. Ei ole droppi. No sit alas. Ai että! Sitten tullakin veneen rannalle. Ja tuli tuolta metästä rytinellä alas. Toi oli jääs. Sitten mennään alas. Joo joo, vauhtia vauhtia. Vauhti korjaa vireet. Ai että. Mä et ole ihan uskomattoman hauskaa tällä pyörällä. Kohta tulee raju kivikko. No niin, huomataan, tuolla ylhäällä menee tuo aita, niin siellä on Imatran kylpylä, vanha kylpylä, ja tässä on sitten Saimaa. Tuosta lähtee erittäin teknistä polkua tonne noin, se menee pitkä matka tuonne rantaa, ja sitä lähdetään rummuttaa. Siellä on terävää kivikkoa, todella tekninen kivikko. Ihan kuin mulla haisis vähän niinku jarrut. Tiedättekö semmoinen rälläkäkäry? Se voi olla, että on uudet jarrut pikkasen, niin lähtee toi rasva palaamaan. Tehdasrasva, niin meikä ihan oikeesti hapottaa. Eka kunnon lenkki. No tullut muutamia pikkulenkkejä heitettyä, mutta sanotaanko nyt tuli pikkasen sykittyä, niin kyllä se nostaa samantien sykkeitä. Mut se on hyvä, saadaan bikefin kesäkuntoon. No niin, nyt tulee se kuuluisa kivikko tuolta edestä, lähdetään tyyppaamaan. Penkki sille sanotaan puoleen väliin, että on nopea reagoida erilaisiin kiviin. Ja sit mennään. Tässä vähän niinku häviää tän pelin, jos osuu tai joutuu käyttää jalkaa maassa. Tosta otetaan pikku tommonen takapyörä heitto. Jees, etujarrulla. Ja kivikko jatkuu. Ei surke! Joutuu ottaa oikeesti irti polkimen.
Vauhtia vaan lisää, niin eiköhän siitä työnnä menemään. Jees, sit jatkuu. Penkki vähän ylöspäin. On, on, on. Hyvä setti. Pitkästä aikaa vähän tekniikkaa joo. Silloin näköjään laavut on ylhäällä. Tuolla on laituri käyvää päässä. Vähän tekisi mieli mennä uimaan. Eli tässä pitää sitten vetää satasen. Okei. Lähdetään koittaa. Ei kuumata. Ja kyllä. Ei kai siinä, lähdetään toiseen suuntaan. Hyppy tuohon laverille. Tästä yli. Joo. Siitä yli. Joo. Tuolla kylpylä on yläpuolella. Tää on nätti paikka tää Imatra kylpylä. Kesällä tulla tänne kävelemään ja nautiskelemaan. Kylpylä antimista. Tää tuli ihan mieletön burgeri tuoksu täältä alhaat. Mikä se siinä on? Miten rafla? Tästä sit lähtee näitä veneitä tonne Saimaalle. Tuolta mennään tonne tuon niemen päässä tuolla saaressa. On Lammassaari. Mut ei mennä sinne. Siellä ei oikeastaan kun tasas tämmöstä kovaa polkua. Siellä ei oo mitään siistiä. Vois lähteä ajelle takas päin. Tuolla on hyvä, että se vois portaat tossa ihan kohta. Ajetaan ne ylös. Katsotaan mitä siinä käy. Tuossa nähdään portaat. Voi moro. On aika jylät. Katsotaan mitä käy, koetaan ajaa ylös. En mä kyllä tiedä, pääseekö noin portaat ylös. Koetaan. Ehkä. Vedän vaan vauhti ylös. Aivan sairasta. Mitä ihmettä. Aika kova. En ois uskonut ikinä. Trekki pystyy myös tähän. Siinä nähdään. Erittäinkin jyrkät ja pitkät. Kova luu. Seuraavaksi oikeastaan teleportataan pumpturäkkille. Nyt vähän rullaile asfalttiin pitki sinne ja sitä homma rupee etenee. Tästä alkaakin polku. Mennään polulle. Kivempihan polkuun pitkin ajaa kuin asfaltti. Ja jalat käy kadenssi kohillaan. Kadenssi tarkoittaa polkemisnopeutta. Eli käytännössä jalat käy nopeasti. Eli se on kevyttä polkemista pienellä vaihteella. Entä kun isolla vaihteella yrittää väkisin runnoa, niin se on puolet raskaampaa. Semmoinen kevyt vaihe. Silti et se ei tunnu liian kevyelle. Jalat käy kevyesti, mutta tiheesti. Se on hyvä. Se on maantiepyöräilys sekä maastopyöräilys, niin niitä juttuja mitä kannattaa tehdä. No niin, nyt ollaan taas pumptrackillä. Käydään vielä kerran hyppää iso. Eli tuohon isomme joutaan ottaa tästä päältä vauhtia. Muuten meillä ei riitä millään vauhit. Annetaan pikkaa sykkeen laskea. Ruvetaan poraamaan sen jälkeen. Siellä on futiskenttä sit tossa alhaalla. Näyttää olevan jotkut treenit siellä. Asiallis meininki. Sit lähdetään. Satula alas. Ruvetaan poraa vauhtia. Sitten muuten kuin pyöräkyyti. Hyvä setti. Räikkölinjakin on vielä tallessa. Toi tosta noin. Toi tonne koukkuun. Kyllä se sieltä tiukkee. Hyvä lyö satula ihan läjää. Ei se mitään. Se on siinä. Noin nopeus on lyö kyyti. Vähän vinoa, soitetaan pikkas tänne oikealle. Ihan vähän. No ei tarvi. Pullo siitä kyytiin. Pikkasen vodaa. Lippis päähän. Nyt on GoProkin testattu pyöräilyssä. Vehkeet talliin. Kiva kun katsoit videon. Palataan ensi videolla. Se on moro.